Tämä on minun ensimmäinen kansainvälinen ottelu oli 16 vuotta sitten. Siellä oli ehkä 200-300 katsojaa Bonnin stadionilla. Ja nyt kun pääsemme pelaamaan näillä stadioneilla, missä on näin valtavasti katsojia ja paljon faneja kannustamassa meitä, niin se on ihan uskomatonta. En olisi koskaan voinut uskoa, että pääsen tällaiseen kokemaan jotakin tällaista. Se on ihan uskomatonta, että päästä kokemaan tällainen ja ihan jokainen pelipäivä on tosiaan elämän kohokohtia minulle. Hei Anna. Olet tullut vaihdosta pari kertaa, mutta oletko valmis pelaamaan täysiä pelejä? Sinun täytyy kysyä tätä päävalmentajalta, mutta haluaisit varmaankin itse pelata, arvelisin. Luuletko, että olet avauskokoonpanossa? No, sitä pitää kysyä päävalmentajalta. Hyvä, kiitos. Ja muita kysymyksiä? Jos pääsisit puolivälieriin, niin se olisi historiallinen voitto Sveitsille. Mitä se merkitsisi sinulle itsellesi ja mitä Suomeen tulee? Suomi on ollut hyvin vahva ja esitykset ovat olleet hyviä. Mitä siitä arvelet? No, tietysti meidän tavoitteenamme oli kirjoittaa historiaa uusiksi ja päästä jatkoon puolivälieriin ensimmäistä kertaa Sveitsin historiassa. Ja se olisi meille todellinen kohokohta joukkueena. Ja mitä tulee Suomen joukkueeseen, niin Suomi on mielestäni ryhmämme vahvimpia joukkueita. Yksi vahvimmista näin, heidän pelinsä Norjaa vastaan ja Islantia vastaan. Ja aivan fantastinen joukkue on kyseessä. Ja meillä on todellinen haaste edessämme huomenna, epäilemättä. Sanoitkin jo, että olet pelannut tällä tasolla jo vuosia, kansainvälisellä tasolla. Olet vähän kuin äiti nuorelle joukkueelle. Miltä se tuntuu? No, minusta tuntuu, että olin äitihahmo jo silloin, kun olin nuorempi, mutta nyt se tunne on vain vahvistunut. Meillä on mahtava joukkue, meillä on hyvä henki, meillä on hyvin yhtenäinen, tiivis joukkue ja minä nautin omasta roolistani. Christian, ole hyvä. Olet pelannut vuosia. Itse joukkueen nuori, he haluavat tanssia ja henki on oikein mainio. Entä jos vertaisit tätä joukkuetta aiempiin, niin mikä on muuttunut? No aikoinaan ei ollut mitään sosiaalista mediaa, joten olihan se erilaista, mutta kyllä meillä silloinkin oli kivaa. Kyllä mekin tanssimme ja nauroimme. Ja joskus on oikein hyvä pitää vähän taukoa ja ottaa rennosti, pelata jotakin. Meillä on mandala-kirjoja. Kaikenlaista ajanpuuhaa on hyvä saada vähän vaihtelua, tehdä jotain ihan muuta. Ja ladata paristoja, ladata akkuja seuraavaa peliä varten. Siitä on paljon hyötyä. Vielä. Yksi kysymys vielä. Anna-Marialle mainitsit, että sinua auttaa tai sinusta siitä on hyötyä, kun on pois kentältä ja saa akkunsa latautumaan. On hyvä pitää pieniä taukoja. Harrastatko jotain muita urheilulajeja? No totta kai, me rakastamme urheilua ja jos vain aikaa riittää ja jos vaikka televisiosta tulee jotakin urheilua, on se nyt sitten tennistä tai jotakin muuta, niin on mukavaa aina katsella sitä, se on mukavaa vaihtelua.
Tasapeli riittäisi, tiedätte sen, tiedätte tilanteen. 2 vuotta sitten tasapeli olisi myös riittänyt. No, miten valmistaudutte tällaiseen otteluun? En halua asettaa odotuksiani tasapeliin. Me haluamme olla hyökkääviä, itsevarmoja, haluamme tehdä maaleja ja me haluamme voittaa. Se on meidän tavoitteemme. Kun pelaaja tulee tiedotustilaisuuteen, se on yleensä myönteinen merkki. Eli sinähän voisit pelata eri pelipaikoilla. Eikö? No, minä teen tietenkin parhaani. Mikä avauskokoonpano olisi sinusta paras? No, se on kysymys, mitä minulta aina kysytään. Kaikkien näiden vuosien jälkeen on vaikea sanoa. Se riippuu aika paljon muista pelaajista, kuka vierelläni on, kuka edessäni on. Se oikeasti riippuu siitä kokonaisuudesta. Tunnet Lian oikein hyvin. Hän on äärimmäisen keskittynyt. Olen tuntenut hänet vuosia ja tunnen hänet hyvin. Hänellä on isot odotukset ja riippumatta siitä, miltä hänestä itsestä tuntuu, hän varmistaa, että kapteeni on aina joukkuetta varten. Hän on mainio esimerkki. Hän on hyvin avoin ja varmistaa aina, että me pysymme rauhallisina silloin, kun on tarvetta. Hän on hyvä johtaja. Ja olipa haaste mikä tahansa, hän varmistaa, että me pystymme vastaamaan siihen. Siihen on hyvä syy, miksi hän on yksi Sveitsin parhaista pelaajista. Sanoit, että sinulla on tällainen äitihahmon rooli joukkueessa. Onko tämä kenties yksi viimeisistä kansainvälisistä tornauksistasi? Ehkä jopa viimeinen peli huomenna. No ei, tällaista en ole ollenkaan ajatellut. What do you expect for the game of tomorrow? Will it be like the one against Norway, more like the one against Iceland, or a third kind of games? Thank you. If you ask me and I could wish, I would say both. I would take the first half of Norway and the second half of the Iceland. I think that would be great. No, obviously we want to try to have 2 good halves. Not only one good half or a second good half. I think the goal has to be to play over 90 minutes a really good game, and that's also important for tomorrow because Finland is a great team. And obviously there are sometimes some momentums in the game, and you just have to handle it. So sometimes you maybe have a little bit more of a possession, maybe a little bit less, but you just have to handle the momentum of the game, and I think that's going to be important tomorrow. Christian? Eine deiner großen Stärken ist ja der Kopfball, vor allem auch defensiv. Gibst du da ein bisschen Anschauungsunterricht deinen Kolleginnen, oder was macht da die Schwierigkeit aus? Sinä olet varsin hyökkäävä. Und ja, eben, dass man das wegverteidigen kann. Entäpä oikea-aikaisuus? Jos sitä tekniikkaa käytetään, välillähän pitää siis huolehtia pallonhallinnasta, välillä ei, todettiin aiemmin. Minulla on hyviä kanssapelaajia, jotka ovat hyviä pääpelaajia, ja he ovat myös osoittaneet sen. Hello, Anna-Maria. How do you see the Swiss team's future? You have a lot of young players in the team. Do you think that you'll succeed in the upcoming championship games in the coming years? Well, if you look at our team, obviously we have
bright future. We have some really good talents. Not only one player, we have 2, 3, 4, 5 really good players, young players. I'm not worried about the future. Obviously, the next. Meillä on paljon taitavia nuoria pelaajia. En ole huolissani tulevaisuudesta. Totta kai karsinat ovat tärkeitä ja siellä pelataan kovaa peliä ja siitä puhutaan tämän turnauksen jälkeen, mutta en ole mitenkään huolissani Sveitsin joukkueen tulevaisuudesta. Meillä ei ole vain yhtä nuorta taitavaa pelaajaa, vaan 3, 4, 5 taitavaa pelaajaa. Christian, ole hyvä. Qualifikation, aber euch war auch immer wichtig, Sichtbarkeit schaffen, Vorbilder sein. Sinä olet aina halunnut valmistaa, että olet roolimalli muille ja että olet näkyvä, motivoit nuoria tyttöjä. Kuinka pitkälle olet päässyt siinä? No joskus me elämme kuplassa, vietämme paljon aikaa hotellilla. Tietysti tajuaa, että kun menee supermarkettiin, ihmiset tunnistavat minut, tietävät kuka olen. Jopa pojat saattavat pyytää minulta nimikirjoituksia valokuviin ja ottavat selfieitä ja ihmiset juoksentelevat pitkin pelipaitojensa kanssa. Ja tämä on muuttunut, ei sellaista olisi aiemmin nähnyt, esimerkiksi 10 vuotta sitten. Ja tämä tekee minut hyvin iloiseksi ja olen iloinen, kun tapaan faneja ja olen iloinen, kun olen nähnyt kaikki ne fanit, jotka ovat tukemassa meitä. Olemme siis kulkeneet oikeaa polkua ja toivon, että se jatkuukin samanlaisena. Jos pääsette eteenpäin, teillä on viikko aikaa valmistautua peliin, joka on todennäköisesti sitten Espanjaa vastaan. Onko se pitkä aika tällaisessa turnauksessa, jota on viikko aikaa valmistautua? No kysy tuota huomenna pelin jälkeen. En halua puhua siitä, mikä saattaa tapahtua, mikä joukkue mahdollisesti tulee vastaan. Kaikkein tärkeintä on nyt keskittyä huomiseen peliin ja voidaan puhua sitten sen jälkeisistä päivistä pelin jälkeen. Päävalmentajalle. Hei Pia, sinä et varmaankaan kerro, pelaako Anna-Maria huomenna, mutta mikä hänen roolinsa on joukkueessa niin kentällä kuin sen ulkopuolellakin? No hänen kokemuksensa tietenkin aina siitä, kun aloitimme yhteisen taipaleemme tähän päivään asti. Sillä on ollut valtava merkitys myös kentällä. Hän on hyvä pääpelaaja. Hän auttaa joukkuetta tavalla tai toisella. Seuraava kysymys. Hej Pia. Hei Pia. Johanna Dagens Nyheteristä. Huomenna seikkailu saattaa jatkua, mutta se saattaa myös olla sinun viimeinen päiväsi päävalmentajana merkittävässä turnauksessa. Onko tämä käynyt mielessäsi? No ei oikeastaan. Se, missä olen hyvä, on se, että nautin hetkestä. Tänään on pelipäivää edeltävä päivä ja odotan innolla huomista peliä. Minä olen se onnekas. Kun olen kokenut tämän, niin asennemuutos Sveitsissä, mitä on nähty, valmentaminen isojen yleisöjen edessä, kun kuuntelee tuossa Anaa, hän on erinomainen roolimalli. Tässä maassa olen todella tuntenut, että täällä on tapahtunut muutos ja tämä matka on ollut mahtava. Ja toivottavasti se jatkuu sinne puolivälieriin. Tarina olisi aina vain parempi. Sveitsi ansaitsee sen. Se olisi todella hienoa. Ja me yritämme tietysti tehdä parhaamme sen eteen, mutta en minä lähde miettimään sitä, mitä tapahtuu seuraavassa kuussa tai ensi vuonna. Minä olen nyt tässä ja täällä. Hei, Anne Palmo Suomesta. Mikä on Suomen joukkueen hyökkäysuhka, mihin se perustuu? No siellä keskellä, keskustassa se piilee, se uhka. Pari seikkaa. Siellä linkitetään ylöspäin, se on yksi asia.
he ovat oikein hyviä siellä keskikentällä, mutta Suomen hyökkääjät ovat myöskin fyysisiä ja heillä on nopeutta ja meidän täytyy huomioida tämä puolustaessa ja toivottavasti pystymme pitämään palloa vähän pidempään, koska silloin meidän ei tarvitse puolustaa niin paljon. Christian. Tasapeli riittäisi Sveitsille jatkoon. Miten tämä muuttuu valmistautumista peliin taktisesti? No, en kyllä alkujaan sanoisi, että se muuttaa mitään. Maalit muuttavat pelin luonnetta, mutta se vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu 10 viimeisen minuutin aikana, miten hyökätään, miten puolustetaan, tuleeko vaihtoja, jos ollaan tilanteessa 2-2-3-3 ja me tiedämme, että me pääsemme jatkoon tasapelissä, niin ne viimeiset 10 minuuttia silloin pelataan eri tavalla. Siihen se vaikuttaa. Muita kysymyksiä, ole hyvä. En tiedä. Ruotsalaisena onko jotenkin erityistä, kun vastassa on Suomi, koska teillä on tästä naapurikilpailua, onko sillä vielä jotain merkitystä? Kun olin pelaaja, niin meille aina se Norja oli se iso naapurivastus, ja se oli tällainen paikallisvälihuuma, mutta ei tässä nyt ei ole. Mutta kun olin Yhdysvalloissa, niin siellä kysyttiin samaa Yhdysvaltain ja Kanadan välillä, ja Brasilia ja Argentiina. Sveitsi, no olisiko Saksa sitten tällainen rakas vihollinen, naapurivihollinen, mutta ruotsalaisena ei se nyt ole mitenkään ihmeellistä, että mitään ihmeellisiä tunteita siinä, kun Suomi on vastassa. Pelissä Islantia vastaan, tai ennen peliä Islantia vastaan sanoit, että sitä tulee taistelu, niin sitä se olikin. Se oli hyvin fyysinen ottelu, sillä kamppailtiin fyysisesti. No, millaista ottelua odotat Suomea vastaan? Onko se samantapainen tai onko se jollain lailla erilainen ja jos niin miten? Kyllä siitä taistelu tulee. Suomella on muutama nopea pelaaja, mutta myös fiksuja pelaajia siellä keskikentällä, joten ei tästä pelkkä juoksukilpailu tule. Mutta pelin nopeus on mielestäni tärkeä, kun katsotaan dataa, tilastotietoja siitä, kun pelasimme Norjaa vastaan ja Islantia vastaan, niin Sveitsin tilanne, kun katsotaan vaikka MM-kisoja ja katsotaan nyt tätä dataa, mitä meillä on. Meillä on maksimijuoksut ja juostukilometrit ja on hienoa, että meillä on tällaista tietoa ja pelissä Suomea vastaan meidän täytyy hyödyntää tätä, eikä meidän pidä vain juosta ja kamppailla, vaan meidän pitää olla fiksuja. Se on mielestäni tärkeää. Ja koska prässätään, koska ei prässätä, koska vetäydytään ja koska ei. Christian, ole hyvä. Me tiedämme, että kaikki nuoret pelaajat ovat hyviä tanssimaan, pitävät tanssia. Sinä tykkäät laulaa ja soittaa kitaraa, mutta tanssitko sinäkin joskus? Koska on sen aika, että Pia Sundhagekin tanssii. No jos me pääsemme puolivälieriin, niin kyllä minä voin muutaman tanssiaskeleen ottaa, koska olisin silloin hyvin iloinen ja onnellinen. Onko vielä kysyttävää Pialta? Ensimmäisen Norja-pelin jälkeen halusin kysyä, miksi halusit pitää Ivan Benén siellä pakkina. Onneksi en kysynyt, koska osoitit minun ollen väärässä, mutta epäröitkö vielä, koska 20 viime minuuttia Islantia vastaan hän oli vielä suurempi uhka. Vieläkö olet sitä mieltä, että Iman Benén, että hän ei ole hyökkääjä? No hän pystyy pelaamaan hyökkääjänäkin, varsinkin tulevaisuudessa. Tässä ei ole kyse Imanista, vaan joukkueesta. Kun kaikki yhdistetään, me haluamme luoda sen vahvimman mahdollisen
kokonaisuuden, joukkueen, ja olen iloinen ja ylpeä siitä, että niin Iman kuin muutkin pelaajat ovat hyväksyneet ja ottaneet erilaisia rooleja. Anna oli hyvä esimerkki toisesta pelaajasta, joka on tottunut pelaamaan kärjessä, mutta on nyt ollut siellä laidassa. Ja sehän on valmentajan tehtävä. Miten saadaan joukkueesta kaikkein vahvin? Ei koskaan tiedetä, mihin Iman Benej vielä urallaan yltää ja pääsee, mutta juuri tällä hetkellä hän pelaa joka tapauksessa oikein hyvin. Viimeksi puhuit paljon erikoistilannepelistä ja mielestäni meni aika hyvin, mutta hyökkäyspäässä erikoistilanteet eivät sujuneet ehkä niin hyvin. Puhuitteko tästä pelin jälkeen, että sitä pitäisi parantaa? Smila hoiti kaikki erikoistilanteet. Muuttuuko tämä kenties? Olen samaa mieltä kanssasi. Tästä on keskusteltu koko ajan näistä erikoistilanteista ja meillä oli tässä ihan puhdas tilasto Islantia vastaan. Islannilla oli hyviä ja vahvoja pelaajia, joilla oli pitkiä heittoja, mutta me onnistuimme pitämään heidät poissa maalinteosta ja olen iloinen ja ylpeä siitä, mutta olen samaa mieltä kanssasi siitä, mitä tulee hyökkäyspelin erikoistilanteisiin. Ja olemme puhuneet siitä ja aiomme treenata niitä vielä tänäänkin. Tässä ei ole paljon aikaa jäljellä, mutta se on yksi alue, jota haluaisimme parantaa. Ja katsotaan, että onko siinä onnistuttu huomenna. Kristian, ole hyvä. Näit reaktion sveitsiläisyleisöltä niin stadionilla kuin muuallakin. Olet työskennellyt eri puolilla maailmaa. Minkälaisia reaktioita sinä saat osaksesi? Miten esimerkiksi Ruotsissa ja muualla seurataan? Tiedetäänkö siellä, mitä tapahtuu? Onko tämä vain eurooppalainen juttu? Minusta tämä on ihan ainutlaatuinen tapaus. Se tuki, mitä tapahtuu nyt tässä EM-kisoissa, on ihan fantastista, koska kaikki levittävät sanaa, että naisten jalkapallo Sveitsissä on aika kovalla tasolla. Ruotsissa tietysti sama juttu. Kyllä minä kuulen, miten Ruotsilla menee ja miten Sveitsillä menee. Kuulen sitä niin täällä kuin Ruotsitkin päästä ja niin se pitäisi ollakin. Ja siitä on paljon mielipiteitä, mutta tuntuu siltä, että kaikki olisivat täällä yhdessä paikalla ja se on ihan mahtavin tunne nimenomaan tässä jalkapallohommassa. Seurantakysymys. Saattaisiko Anna olla kohdepelaajana ratkaisu tähän erikoistilanne pelaamisen parantamiseen? Kyllä. Hänestä voisi tulla hyvä valmentaja selvästi. Seuraava kysymys. Rafi, ole hyvä. Hei Pia, sanot aina, että olet joustava järjestelmän suhteen. Olet 352, mutta muutit sitä. Mitkä ajatuksesi ovat siitä, että muutat kenties tätä muodostelmaa Suomea vastaan? Meillä on erilaisia vaihtoehtoja. Tässä haetaan tasapainoa, että vaihdetaan jotain vastustajan vuoksi tai että pelataan niin sanottua omaa peliä, mutta olen riittävän nöyrä pohtimaan näitä aina uudestaan, harkitsemaan uudelleen. Kun seuraa, miten Suomi pelaa, niin kyllä varmasti jotakin säätöä tehdään. Siellä on erilaisia kasvoja. Se on eri asia, kun valmistaudutaan, rakennetaan ja halutaan olla siellä hyökkäyskolmanneksella. Tilanne voi olla erilainen kuin Islantia vastaan, mutta sitten on puolustus. Mistä puolustus lähtee? Vaikka järjestelmä saattaa olla sama, niin roolit todennäköisesti ovat erilaiset.
Suomella on tämän lohkon heikoin FIFA-rankkaus, joten tuleeko pelistä helppo? Ei sitä helppoa tule. Nämä ovat Euroopan mestaruuskilpailut. Seuraava kysymys. Jos ei ole muita, kiitos kun otitte osaa tiedotustilaisuuteen. Kiitos, hyvää iltapäivää.